Oikein paljon tervetuloa jälleen taas uuden videon pariin. Heti alkuun haluan sanoa, tai oikeastaan kiittää teitä kaikkia. Nyt on tullut kivasti tilaajia, loistavaa palautetta, ja mä haluan palkita teidät ehkä siinä mielessä sillä, no ensinnäkin se, että joka päivä tulos video, muistakaa senkin kunniaksi tilata, ja nyt multa on sitä career modea kysytty tosi paljon, mä julkaisin viime lauantaina ekan jakson, ja mä tuun tämän viikon lopussa tekemään toisen jakson, tai siis on sen jo tehnyt, joten tuun julkaisemaan toisen jakson tämän viikon lopussa. Joten jos sua kiinnostaa, niin pistäkää sen kunniaksi tykkäystä ja tilausta tulemaan, jotta mä tiedän, että teitä niinku kiinnostaa. Mutta totta kai futisuutisia tulossa, niin kuin tänään. Tänään ihan perinteinen futisuutis. Ja mä oon sanonut jo perinteiset tavallaan alkuhöpinät, joten mun puolesta voidaan hyökätä suoraan ensimmäisen uutisen pari. Ja ensimmäinen uutinen on yllätys, yllätys. Mitäs muutakaan kuin Neymar ja Barcelona on niinku yksi yhtä, voisiko näin sanoa tässä uutisessa. Eli me ollaan tästä paljon jo puhuttu, ja joku mun mielestä pisti kommenttiakin tossa viikonloppuna, että voitko puhua lisää tästä siirrosta, mahdollisesta siirrosta siis. Ja teit selkeästi kiinnostaa, kun mä puhun Neymarista, tai tästä mahdollisesta siirrosta, kun Neymar tulisi Barsaan. Ja en mä tiedä, siitä on jotenkin ihan hauska puhua, koska taisi tämmönen siirto, mitä mä itse todellakin haluaisin. Koska mä tosiaankin tykkäsin siitä Barsan pelityylistä ja koko siitä aikakaudesta, kun Neymar pelasi Barsassa. Se oli niinku tosi kivaa katsottavaa. Se oli ilosta peliä, Messi, Neymar, Suarez. Sitä mä en unohda ikinä, joten ehdottomasti haluaisin, että Neymar palaisi Barsaan. Tänään puhutaan lisää asioita, mitkä tavallaan puoltaa ton puolesta, että Neymar todellakin voi palata Barsaan. Itse asiassa tämä siirto näyttää aika mahdolliselta jopa tällä hetkellä, uskaltaisinko näin sanoa. Eli siis ennen kuin joku sanoo, että mun on ihan turha puhua siirtouutisista videoille, koska tää viruksen aiheuttaman kriisin takia tilanne on nyt mikä on, niin mä ymmärrän sen ehdottomasti. Seuroilla ei välttämättä tällä hetkellä on niinku, tällä hetkellä seurat haluaa vaan selviytyä tästä kriisistä, haluaa tavallaan leikata pelaajien palkkoja, eikä välttämättä ole rahaa maksaa mitään suuria siirtokorvauksia noista pelaajista, mikä tekee ehkä jalkapallolle ihan hyvää, että mistään tusina pelaajista ei enää makseta mitään 100 miljoonaa, koska se ei ole normaalia. Aikoinaan tällaista ei olisi tapahtunut. Tämä saattaa vähän niin kuin muuttaa jalkapalloa muutenkin, tämä koko kriisi, ehkä jopa hyvään suuntaan. Mutta kuitenkin, Barcelona ja PSG on seuroja, joihin kriisi ei tule vaikuttamaan ehkä kaikkein kovimmin, koska Barca nyt on niin vankka seura, ja ne on jo leikanneet niin paljon pelaajien palkkoja, että niillä todennäköisesti tulee olemaan ihan hyvä rahallinen tilanne tämän kriisin jälkeenkin. PSG sitten taas on seura, joka saa sitä rahaa heti vaan, kun omistaja haluaa muutaman 100 miljoonaa pistää peli tai pistää rahaa pöytään, voisiko näin sanoa. Että tässä on kaksi joukkuetta, joihin tämä kriisi totta kai vaikuttaa, mutta ei välttämättä murenna koko joukkueen taloutta ihan täysin. Ja senpä takia mä uskallankin tänään ottaa Neymarin mahdollisen siirron tähän esille, koska tässä on paljon vaihtoehtoja, miten tämä saattaa tapahtua. Yksi vaihtoehto on ihan puhtaasti se, että Barça ostaa Neymarin, koska PSG on näyttänyt jo vihreätä valoa Neymarille siinä mielessä, että okei, jos sä kerran haluat mennä, niin mene. Ja tosiaan jalkapallossa on semmoinen sääntö, se on kohtalaisen uusi sääntö, että jos pelaaja on ollut 3 kautta samassa joukkueessa, niin tämän 3 kauden jälkeen, jos se todellakin haluaa lähteä, niin se on mahdollista, koska Neymarhan siis tuli kesällä 2017 PSG:hen ja nyt sitten 2020 kesällä tulee täyteen se 3 vuotta, joten periaatteessa Neymar voi sanoa, että nyt oli tässä, mä en enää halua olla. Neymar yritti tehdä jo viime kesänä, silloin ei onnistunut, koska siitä oli 2 vuotta, mutta nyt tulee 3. vuosi täyteen, joten periaatteessa myös niin kuin tälleen lailliselta kantilta näytetään vihreätä valoa silleen, että okei, sä saat lähteä, jos sä haluat lähteä. Ja nyt sitten PSG:n suurin prioriteetti on pitää Kylian Mbappé omassa joukkueessaan ja hankkia Mbappén viereen ehkä jotain muita tähtiä. Et jos Neymar lähtee, niin Mbappén on ainakin jäätävä. Se on niin kuin PSG:n nyt tavoite. Todennäköistä on myöskin, että Mbappékin tulee joskus siirtymään Realiin. Real Madridiin siis. Eli toinen Barsaan, toinen Realiin. Mä oon aika varma tästä. PSG vaatisi semmoset 150 miljoonaa Neymarista, ja 2 kuukautta sitten mä olisin sanonut, että ai että mikä, toi niinku kävis Barsalle, jos Barsalle jostain sitä rahaa saisi revittyä. Mut nyt se ei enää kuulosta siinä mielessä niin houkuttelevalta, koska 150 miljoonaa, jos kesällä Neymar siirtyisi, niin se yhtäkkiä olisikin aika iso rahasumma. Että se ei enää oiska mikään pieni summa, että se olisi niinku oikeasti todella iso. Ja koska kaikkien joukkueiden
niinku, voisiko sanoa tämmönen niinku, talousongelmat on johtaneet siihen, että pelaajista ei voi maksaa enää niin paljon, ei missään nimessä. No toinen vaihtoehto on semmonen, että Barcelona on tällainen pieni pelaaja kuin Antoine Griezmann. Ei pieni siis tälläin, vaan se oli enemmänkin, mä en tiedä miksi mä sanoin tollain. Mutta tota noin niin, Griezmann tuli kesällä Barcaan 120 miljoonalla, oliko jotain tommosta. Ja tota noin niin, ei oo täyttänyt, ei millään oo täyttänyt niitä vaatimuksia, mitä Griezmannille asetettiin. Ei millään. Joten, koska PSG:stä Cavani tulee lähtemään kesällä, se on varma. Icardi tulee lähtemään kesästä, koska se on yhden kauden lainalla. Todennäköisesti ei, PSG ei tule ostamaan Icardia. Juventus on erittäin kiinnostunut Icardista. Tästä tarkoittaa sitä, että PSG todellakin tarvisi hyökkääjää. Ja Griezmann, itsekin ranskalainen 29-vuotias, olisi aika oiva vaihtoehto tähän. PSG ei ennen ollut sitä kiinnostunut. Nyt kun ne tajuaa tämän tilanteen, että niille ensi kaudella on hyökkääjää, niin ne todellakin tarvii hyökkääjän. Ja se, että jos Neymar lähtisi Barsaan ja Griezmann PSG:hen, niin siinä olisi aika niin kuin oiva vaihtoehto mun mielestä. Ja tota, kuulostaa ihan mielenkiintoiselta. Mä liputtaisin vihreätä valoa tämän kannalle. Griezmann on hyvä pelaaja, mutta se ei sulaudu Barsan pelityyliin tällä hetkellä kyllä yhtään. PSG:n pelityyliin mä näen sen paljon sopivampana pelaajana. Sen lisäksi Neymar on vuoden nuorempi kuin Griezmann, eli Neymar on 28, Griezmann 29, joten siinäkin mielessä Neymar olisi tavallaan ehkä parempi Barsassa kuin Griezmann, ja Neymar osaa pelata Barsan pelityyliä paremmin kuin Griezmann, tämä on fakta. Ja tota, toki se, että jos Griezmann menisi Barsasta PSG:hen ja Neymar PSG:stä Barsaan, niin totta kai Barsan pitäisi siihen ehkä vähän rahaa lisätä pöytää, jotta tavallaan toi olisi reilu. Semmoiset ehkä 30 miljoonaa, about 40kin voisi olla, että tota, siinä olisi tietysti sellainen juttu. Mutta tota, mun mielestä tämä olisi aivan mahtavaa. Mun mielestä, mä niin kuin odotan sitä, että Neymar palaa kesällä Barsaan. Mä oon siitä aika vakuuttunut tällä hetkellä. Mä olin viime kesänäkin vakuuttunut tietyssä pisteessä, mutta nyt mä oon silleen, että come on, tää tulee tapahtumaan. Jos Neymarilla on tahdonvoimaa ja Barsalla on tahdonvoimaa, onpas mulla hiukset vähän sekaisin. Oon käynyt kyllä itse asiassa suihkussa, mutta ne ei ole nyt, en mä tiedä, ihan turhaa selitystä nyt. Niin tota, erittäin innoissani oli, jos tällä ei tule käymään. Mä rehellisesti uskon, että näin tulee käymään. Seuraava uutinen liittyy Alexis Sanchezin ja Sanchezin palkkaa nimittäin. Se on aivan järjettömän kova. Se siis tosiaan lainalla tällä hetkellä Interissä, Manchester Unitedista ja palaa tosiaan nyt sitten kesällä Manchester Unitediin. Ja sillä on vielä 2 vuotta sopimuksessa jäljellä. Niin kuin, ja Manchester United haluaa eroon tuosta pelaajasta, chileläisestä, koska ei Manchester United oikein tee Sanchezilla tällä hetkellä oikein yhtään mitään. Ongelma vaan on, että jos Sanchez haluaa jäädä tuohon klubiin, niin se on periaatteessa, jos niillä on sopimusta vielä 2 vuotta jäljellä, se niin kuin onnistuu Sanchezille. Mutta kun Sanchezin palkka on yli 500 000 viikossa, mikä on aivan järjetön palkka. Aivan älyttömän kova palkka, mikä tarkoittaa sitä, että Sanchez ei halua lähteä pois Manusta, jos joku muu seura ei tule maksamaan samaa palkkaa, mitä Manchester United. Eli vaikka jos Sanchez menisi Barsaan, niin Barsan täytyisi maksaa 500 000 Sanchezille viikossa. Ja kukaan seura ei tällä hetkellä, varsinkaan tällä hetkellä, kun kaikilla on talousvaikeuksia, missään nimessä halua tällaista pelaajaa, jolle täytyisi maksaa ihan järjetön määrä palkkaa. Ei missään nimessä. Joten tää nyt sit tarkoittaa sitä, että siis seuroilla ei ole varaa ostaa Sanchezia. Ja ei ehkä niinku se, että se siirtokoraus olisi suuri, mutta se vaatii niin paljon palkkaa, että Manun pitää pitää tää pelaaja vielä 2 vuotta. Sinänsä aika kurja tilanne periaatteessa. Viimeinen uutinen liittyy Evertoniin ja Evertonin valmentajan Carlo Ancelottiin, koska Carlo Ancelottilla on ihan jäätävä tavoite. Se haluaa nimittäin tuoda Real Madridista vähän hylkiöiksi jääneet Gareth Balen ja James Rodriguezin uuteen seuraansa Evertoniin. Koska James Rodriguez ja Gareth Bale tosiaan, Carlo Ancelotti oli silloin Real Madridin valmentajana ja sai näistä 2 pelaajasta kyllä paljon irti niin kuin kentällä, niin tota, haluaa nyt palauttaa omaan johtoonsa nyt sitten tällä hetkellä vaan eri seuraan. Eli nyt tällä kertaa Ancelottin tavoitteena on tehdä Evertonista yksi Valioliigan parhaimmista seuroista, ja kyllä tämä varmaan niin kuin periaatteessa voisi onnistua, jos Ancelotti saa oikein niin kuin rakennettua rauhassa
pelaajia tuolta, pelaajia täältä ja saa niistä kaiken irti, niin tää on mahdollista, koska Gareth Baleissa ja James Rodriguezissa kuitenkin on potentiaalia. James Rodriguez täyttää tänä vuonna 29 ja Bale täyttää tänä vuonna 31, et ei, kyllä niilläkin niinku vielä pelivuosia on ehdottomasti jäljellä. Nää kaksikko siis tuli Real Madridiin yhteensä 175 miljoonalla eurolla, ja nyt ne tyyliin saisi jollain 50 miljoonalla eurolla, koska Real haluaa eroon Baleista, ei väliä hinnalla, vaikka ilmaiseksi, ja siihen päälle James Rodriguez about 40-50 miljoonaa, niin se olisi Evertonille hyvä diili. Nyt mä haluan kuulla teidän niin kuin kommentit näistä, teidän mielipiteet, mä toivon, että tykkäsitte, mä toivon, että tilaatte, mä toivon, että kommentoitte. Mun kamerasta loppuu ihan kohta akku, joten mun on oikeastaan nyt lopetettava tää video oikeesti, siis mun on niinku pakko. Toivon, että piditte, hauskaa päivää, pysykää terveinä, sun muuta. Nyt se on mun puolestaan, moi!